Joo, sinimusta tervehdys 5.3. tiistaina. Taas meni 150 ja perikele oli koiraruokaakin meni muutama kymppi. Että siinä meni mustille sinimustan miehen suursuomalainen ostos. Ollaan yhteyksissä talonmies kansakunnallisissa asioissa. Autetaan ihmisiä eri tarpeissa ja europarlamenttivaaleissa valkoinen vaihtoehto, vaikka täällä jo rupeaa olemaan lumet lähinnä sohjoa tai pintajäätynyttä maata. Mutta pakkaset jatkuu tässä seuraava pari viikkoa. Keskiviikon jälkeen eli huomisen jälkeen on pakkasta toiset 2 viikkoa, mutta näillä mennään. Ollaan käytettävissä erilaisissa valtiollisissa vaaleissa suuremman Suomen merkeissä ja taurusohjuksia. Ukrainaa se on yhteinen kansakunnallinen vaateemme. Pro NATO, Ukraina NATO, se on moro. Seppo Lehto, kiitämme.